koko tän fucking tunnin ajan. Kaikki se, mitä mä oon puhunut. Okei. Sitten. Megakullisaurus, joka syö kaikki. Oi, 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 oi. Oho. Oho. Pyörii näin paljon. Tää niinku driftaa ihan itsestään. Oho. Nyt oli siisti. Tää on niinku tämmönen... Pystynkö mä niinku fucking synnyttämään dinosauruksia? Niin eihinkö mä siinä ajassa rakentaa tänne semmosen aivan järkyttävän kokoisen aitauksen? No en, koska tässä loppuu tilaa. Tietenkin. Niin, onpas minä hupsu. Väis tekee. Sitten siltä puuttuu water. Joo, totta kai. Joo. Tää on niinku minä. No, lista asioita, jotka täyttää, ja niitä vaan niinku napsitaan. Ja sitten sen ongelmia ei ole diagnosoitu. Siinä on lääkettä. Siinä on lääkettä. Siinä on lääkettä. Auttaako? Auttaako? Terve. Missä mun hulilupter? Ihan väsyy. Ihan väsynyt. Voi että. Jahtaa vuohia täällä. Helja. Mä voin ottaa kuvia niistä. Mä haluan ottaa kuvan, kun ne syö. Oho. Ja nyt törmättiin johonkin. Ei tänne! Fucking. Haluaisin ottaa yhden hienon kuvan. Live food. Food. Wood. Ja nyt pois. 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 Portti auki! Eikö? Undiagnosed. Niin, no joo, totta kai se. MVU. MVU. Postinauto tuntee jokainen. Iloisesti vilkuttaa tervehdyksen. Se pitää nukuttaa. Truodaan. Sen pitäisi olla scavenger, kun se on myös pieni. Hetki. Albuquerque. Oh, sorry. Albuquerque. Albuquerque. Mexico. Noniin, kiitos. Let's go. Lähetetään näitä Albuquerque. Fucks. Nyt raha tulee. Sieltä tulee ihmisiä. Partiolaiset ryntää. Miten mä hiestän? Hei, anna mun hiestää. Apua. Apua. Miksi te menette niin nopee? Jos ne ei niinku tykkää toisistaan nämä kaksi lajia, niin sitten mulla on aivan jäätävä työmaa saahan nämä 6 tämmöstä tämmösen kissan kokoista niinku elukkaa pois tältä. Pesee. Competition. Mun pitää saa 6 tämmöstä fucking pikkurottaa kiinni täältä. Aivan saakelin äkkiä ilmaan. Sitten kun ne on vielä noin pieniä, noihin osuu. Älä jaksa. Noin. Noin. Osuu. Get good. Hiljaa! Noin. Makin siirtokopteri. Hymmetin nörkkiä. Taitaa olla taito-ongelma. Ei ole! Oh, fuck. Onko toinen taukojumppa? Mikä on se rauskin? Tämä striimi on nyt pieruääni ja brrr. Mä en oo... Jollain on niinku oikeesti joku ehdotus, mitä haluaa nähdä. Johon ei liity pierut. Helikopteri. Indian truck driving. Tuo noin. Yksi mies. Mitä mä poraan? Fucking kädet ylös.
Pierupyssy. Joo. Enter the warehouse. Piten. Mä niinku näin hipelöin sitä. Pitääkö? Ottakaa pierumiestä hädässä. Vapaus. Ahaa, mun piti... Okei. No, mä otan pyssyn. Lippiksen. Jotain. No mulla jotain. Käsi. Fucking säikähin. Mitä tälle piti tehdä? Mä en kattonut. Back up your duffel bag. Noin siitä noin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hei. Tossa. Mä tällä ruuimessille tökkiä. Hei. Voitko sä? Hei. Perse. Nyt mä osaan. Ilman mitään feilejä. Niin miten mä nyt niinku check-innaan tällä? Haloo? Minä vastaan. Nyt mennään niinku niin sanotusti vanhanaikaisesti. Hei, opeta! Mä poraan. Oliko siinä joku syy, miksi näitä ei voinut porata? Miten men... Hei! Hei, mitä? Okei. Mitä tapahtuu? Miksi täällä on tämmönen karhuryhmä? Ei! Toimii. Pixelgun 3D on... Mitä? Tuo PC:lle. Ei no way. Ei no way. Pelaa ilmaiseksi. Tää oli niinku mun lapsuus. Okei. Mun olisi pitänyt... Nyt vaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Onko siinä taas 10 tonni? Kassi heiluu. Sinne meni killstrikki. Älä jaksa. Päätössä. Tää äijä on peto. Tää on se. Tää oli joskus paras ase, mitä tässä pelissä oli. Kolikoita ei saanut helposti. Se niinku... Ne piti oikeesti säästää siihen laserpyssyyn.